Aamupäivää kaikille. Tosi mielenkiintoinen tilaisuus. Kiitos, että olette olleet aktiivisia. Te pääsette varmasti olemaan aktiivisia tämän paneelinkin aikana. Mun nimi on siis Hanna Kivelä ja toimin vähän niin kuin kaksoisroolissa täällä. Että on sekä Googlella että sitten myöskin verkkoteollisuuden hallituksen puheenjohtajana. Ja molemmissa rooleissa tosi hieno nähdä ja kuulla, että me uskalletaan olla vähän kriittisiä. Meillä on tänään luvassa nyt vähän ruotimista, niin kuin Tuomo tuossa alkuunsa sanoikin. Ja uskon, että tästä tulee hyvä keskustelu. Paneelin osallistujat on hyvin erilaisilla taustoilla. Ja mä esittelen lyhyesti meidän panelistit ja sitten päästään itse asiaan. Aloitetaan. Meillä on ensimmäisenä panelistina on Kati Riikonen, joka on Isobar Finlandin toimitusjohtaja. Isobarista sanotaan, että on luovan suunnittelu- ja sisältömarkkinoinnin toimisto, jolla on digitaalinen sydän. Sen lisäksi Kati on myöskin MTL:n, eli Markkinoiden ja teknologian luovuuden liiton hallituksessa varapuheenjohtajana, on myös City Digital Oy hallituksen jäsen, joka oli ilmeisesti myös vähän uutinen, eli uusia vastuita. Ja Katilla on pitkä ura ollut CDO:na ja ylipäätään digitaalisen liiketoiminnan johtopaikoilla hyvin erilaisissa yrityksissä ja myöskin alan asiantuntijana ja konsulttina. Tervetuloa, Kati. Kiitos oikein paljon. Mielenkiintoisia pohjustuksia ja varmasti saadaan hyvä debatti tässä aikaan. Mä haluaisin, Kati, sulta heti alkuunsa kysyä, ennen kuin jatketaan kierrosta eteenpäin, että mitä sä olet oppinut tänään? No, kyllä niin kuin suurin asia, minkä mä haluan nostaa esille, on tämä, että suomalainen yritys, mistä mä twiittasinkin tuossa äsken, suomalainen yritys menee verkossa vain 5 kansainväliseen markkinaan. Se on ollut 2014 sama luku, se on ollut 2015 sama luku. Mitä me tässä huoneessa meidän kollegoiden kanssa meinataan tehdä, että tuo luku on parempi ensi vuonna? Erinomaista, kiitos. Erittäin hyvä. Tartutaan suoraan asiaan. Jatketaan esittelyjä. Bo Harald, tervetuloa myöskin paneeliin ruotimaan päivän Anttia. Sinä olet hyvin monipuolinen ammattilainen, nimikkeellä Senior Advisor, hallitusammattilainen. Pitkässä listassa hallituksia, asiakastieto, Demos, Emo, Enterprise Transfer Group ja CEF muun muassa. Ja sitten myöskin Real Time Economy-ohjelman perustaja. Olet myös tunnettu verkkopankin isänä ja verkkolaskutuksen innokkaana puolestapuhujana, eli varmasti kuuntelit Pekan esitystä tänään hyvin suurella mielenkiinnolla. Nyt myöskin olet tukemassa aika monenlaista alojen kehittymistä, muun muassa, että miten kirjanpitoa automatisoidaan taltio-ohjelmassa, viranomaisraportointeja, tehdään reaaliaikaisia kassavirtaennusteita, tai sitten toisaalta ihan asunto-arvo-osuusjärjestelmiä, rahoitussijoitusprosessien automatisointia ja varallisuusraportoinnin kehittämistä. Eli olit aika monessa niin sanotusti backboneissa mukana, että miten automatisoidaan niitä mahdollistajia. Mutta sinulle kysyisin myös saman kysymyksen, että mitä olet oppinut tänään? Erittäin monta tärkeää asiaa on tullut esille. Se, mitä minusta on aina tärkeää muistuttaa, on se, että meillä on parhaat lähtökohdat. Meillä on ollut niitä kautta aikojen, tekisi mieli sanoa ainakin taloushallinto ja finanssialalla. Alusta lähtien kiitos standardoinnin ja kilpailun. Se jää joskus sanomatta. Toinen asia on se, että me olemme erikoistuneet hukkaamaan etumatkoja, ja se on kyllä aika huono juttu. Eli silloin kun internet tuli, niin Suomi oli 2 vuotta maailman ykkönen, käytettiin suhteessa eniten internettiä, ja se johtuu verkkopankeista. Kansa oli niin tottunut siihen, 500 000 kansalaista oli jo siinä valmiina. Sitten me hukattiin se etumatka. Nyt meillä on taas edelleenkin vino etumatkoja, mutta päättäväisyys ja rohkeus puuttuu. Jos verrataan Tanskaan, joka on nyt hyvä esimerkki, jossa päätetään, että mennään, ja se on sitten mandatorista, koska se on kokonaisuuden edun takia niin hieno juttu, niin sikäläinen hallitus ja monet muutkin uskaltavat päättää. Meillä mennään viimeisen änkyrän tahdissa, ja se on kyllä erittäin vaarallista näinä aikoina, ja siitä pitäisi päästä eroon. Erittäin hyvä ambitiotason nosto. Kiitos Puu ja tervetuloa mukaan. Sitten meillä on Raadin 3. jäsenenä on Sampo Hietanen, joka on Raadissa niin sanottu globaalin bisneksen ehkä aika vahva disruption edustaja työnsä ja ambitionsa puolesta. Sanotaan, että Sampo on niin sanotusti globaalisti MaaSin isä, joka on siis Mobility as a Service, eli on uudistamassa ja disruptoimassa vahvasti ja muuttamassa sitä, miten ajatellaan liikennettä
ja liikkumista ja miten digitaalisuus muuttaa koko konseptin omistamisesta myöskin liikenteessä. Sampolla on työsarka, missä hän työskentelee, niin on vahvasti globaali, käynyt muun muassa Piilauksessa asti kertomassa, että miten näistä asioista pitäisi ajatella, ja on vahvasti verkostoitunut kansainvälisesti. Tausta on kuitenkin vahvasti tietyillä toimialoilla, että olet ollut myös muun muassa ITS Finlandissa, Helptenissä toimitusjohtajana, Destiassa, executive vice presidenttinä ja taustalta rakennustekniikan diplomi-insinööri liikenteensuunnittelun puolelta, eli jalat maassa, mutta sitten uskaltanut irrottaa ja lähteä vahvasti miettimään, miten asiat tehdään uusiksi. Sampo, olet kuunnellut tänään näitä esityksiä myöskin, niin sama kysymys sinullekin. Mitä olet tänään oppinut Suomesta ja digitaalisuudesta? No ehkä tästä digitaalisuudesta niin oppinut sen, että meillä on ehkä vähän tämmöinen mallioppilaan ongelma, että tiedetään, että hirveän usein mallioppilas päätyy opettajaksi, eikö niin? Ja vähän siltähän tämä näyttääkin, ja ehkä nyt oppinut sen, että ehkä tämä S-Pankki kuvastaa vähän sitä, mikä meillä on ongelma. Että me tehdään maailman parhaita palveluita, ja sitten kylmänviileästi ollaan sitä mieltä, että täällä missä alle prosentin markkinassa me sitten niin kuin implementoidaan niitä. Ja kyllä se vaan niin on, että jos jotain se digitalisaatio tekee aina, niin se konsolidoi markkinaa. Ihan turha kuvitella mun mielestä muuta. Ja jotenkin hassua ajatella, että tässä säilyisi tämmöiset hirveän paikalliset rakenteet siinä käyttäjässä. Toisekseen mä opin käyttää tänään HSL-mobiililippuja ja ihmettelin, että miksi ihmeessä se on vaan siinä yhdessä appsissa käytössä. Kolmanneksi opin vielä sen, että Kouvolassa kuulemma konjakki ei olekaan pöytäviinä niin kuin mä kuvittelin, vaan se on itse kotipolttoinen. Tässä on mun 3 oppia. Aika paljon mahtuu yhteen päivän ja näin aamupäivän kuluessa. Hieno homma. Tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Aloitetaan siitä, kun ihan alkuun kuultiin Petriltä yhteenveto tästä digibarometriraportista. Ja siellä, jos lukee digibarometriraporttia, niin sen johdanto päättyy sanoihin: barometrin kärkipaikasta huolimatta digitaalisuus on edelleen Suomen suuri, mutta hyödyntämätön mahdollisuus. Ja tämähän on se, mistä me ollaan tässä keskustelussa oltu liikuttavan yksimielisiä. Mutta jos me mietitään sitä, että mitä tämä nyt oikein tarkoittaa, mitä meidän nyt oikein sit pitäisi tehdä, että me päästäisiin tästä hyödyntämättömästä mahdollisuudesta siihen, että Suomi tunnettaisiin siitä, että täällä osataan. Kati ensimmäisenä. Joo, hyvin mielellä, kiitos. Ne, jotka on seurannut viime aikoina Anne Korkeakosken Siksi markkinointia -hanketta, suomalaiset yritykset käyttää alle puolet markkinointiin. Ja nyt markkinoinnilla mä en tarkoita sitä, että pistetään joko Googleen yksi hakusanamainonta tai tehdään yksi printti, vaan siis mä tarkoitan koko brändin rakentamista, tuotteen positioinnista, kysynnän rakentamista. Suomalaiset yritykset käyttää alle puolet prosentuaalisesti siitä, mitä esimerkiksi Ruotsissa tai muissa länsimaissa käytetään markkinointiin. Kun edes päästä siihen, että jos suomalaiset käyttäisivät markkinointiin kansallisesti tai mielellään digitalisaation aikana tietysti kansainvälisesti edes se puolet, niin okei, lähdetään sieltä sitten nostaa, että jos päästä sivuttautuu lähemmäksi. Tämä on yksi asia, minkä takia me ollaan nimenomaan vain hyviä edellytyksissä, eikä itse kaupallistamisessa, koska sitä ei viedä sitä kaupallistamista loppuun asti niinä työkaluna, mitä kaupallistamisen työkalupakkiin kuuluu. Kiitos, Kati. Markkinoinnista voisi puhua paljonkin. Tämä inbound-markkinointi ja ostovallankumous on nyt se asia, missä meillä Suomessa on mahdollisuuksia kyllä ehkä erottautua, jos me nyt sitten tartumme niihin työkaluihin, mihin on tullut. Mä itse edustan tässä nyt sitten Jeffiä, joka on sillä puolella erittäin hyvä valinta. Mutta toinen asia, mitä minusta ei tullut ehkä riittävästi esille tänään, on se, että kuitenkaan, vaikka me puhuttiin PSD2 ja avointen rajapintojen merkityksestä sitten näillä appiparvien laskeutumisalustoina, sehän on hieno asia, että pankkiala lähtee nyt tähän ensimmäisenä, koska se on nyt ala, joka aina herättää tunteita ja saa huomiota, ja se on erittäin hyvä kehitys. Se, että Suomessa Taloushallintoliitto on lähtenyt ajamaan samaa mallia kirjanpitotiedoille, standardointisisältö ja avoin rajapinta, johon mikä tahansa appi voi sitten laskeutua samalla tavalla missä tahansa tilitoimistossa tulevaisuudessa. Sama malli, sama ajattelu kuin pankeissa. Logistiikkapuoli on lähtenyt samaan suuntaan, terveyspuoli. Tämä on nyt se kaikkein tärkein tapa valloittaa Euroopan markkinoita, vaikkapa nyt finanssiapilla, joka voi laskeutua mihin tahansa käyttelytilin rajapintaan, hakea sieltä tiliotteet ja hakea sieltä rahaa.
mihin tahansa kirjanpitotoimistoon, tietovarantoon Euroopassa ja hakea sieltä alviraportit ja kassavirtaennusteet ja tehdä tulokset ja taseet. Ja tämä on se puoli, joka Suomessa, me ollaan kuitenkin standardoinnin ykkösmaa, erityisesti finanssialalla. Me ollaan tehty enemmän iso standardia kuin muut maat yhteensä, minusta tuntuu viime vuosina. Ja siinä niin kuin tämä on avain tähän tulevaisuuteen verkottuneeseen talouteen, on nämä rajapinnat, standardointi, kilpailu, apit. Ja siinä meillä olisi hurjat vientimahdollisuudet, kun tämä lähtee eurooppalaiseen ja globaaliin jakeluun tulevaisuudessa. Kiitos Puu. Sampo, mitä mieltä olet? No, mä ottaisin ehkä silleen vähän eri näkökulman tuohon. Musta tuntuu, että mulla ainakin tämä digitalisaatio, se menee vähän niin kuin 3 vaiheessa. Meillä on ensin on se vaihe, että denial, ei tapahdu meillä, ei missään nimessä, ei tämä koko internet-hömppä, niin tämä ei koske meidän alaa, olkoon se muita. Ja sitten tulee tämä toinen vaihe, missä pidetään samat rakenteet ja sitten niin kuin leikitään sillä digitalisaatiolla. Mitä nyt tällä hetkellä tehdään ja mitä niin kuin, ehkä voisi sanoa, että meidän yksi ongelma on tällä hetkellä se, että me ollaan ykkösiä tässä digibarometrissa, koska meidän nykytoimijat innokkaasti niillä nykyrakenteilla veivaa hirveästi kaiken näköistä uutta, kun taas sitten tulee se 3. vaihe. Otetaan nyt sitten vaikka se media, jossa pannaankin säännöt uusiksi. Rakenteet muuttuu, se disruptoituu. Ja tähän mä näen kyllä tosi vähän meillä esimerkkejä. Ja ehkä se johtuu siitä, että meillä on nämä niin kuin nykyrakenteet, nykytoimijat on jossain määrin mallioppilaat, niin sieltä ei pääse puskea ja hakkaamaan niitä ja lyömään täysin niin kuin sivusta. Koska ne on sitten vasta ne, jotka oikeasti sen homman kapitalisoi ja jossa se oikeasti tapahtuu. Ehkä toinen sellainen, minkä mä näen, niin kun me ollaan niin hyvin opittuja tässä, niin meidän toimijat on ne sitten S-ryhmät tai K-ryhmät tai kaikki muut, niin ajatellaan sitä alustaa sille, että alusta on tämä meidän alusta. Meille kaikki tänne näin, kytkeytykää meihin. Ja me blokataan sitten taas itse kaikki apit mahdollisimman kiinni, ettei vaan kukaan muu pääsisi tätä hirveästi hyödyntää. Ja kyllä se niin menee mun mielestä tämä alustatalous, joka tässä sitten tulee, on se, että jokainen olisi parempi olla sen oman bisneksensä hyvä alusta ja katsoo, että se oma bisnes olisi maailman plugattavin bisnes, jota muut pystyy hyödyntämään mahdollisimman paljon. Ja mä luulen, että siinä meillä on myös pieniä väärinkäsityksiä. Mutta noi on ehkä ne, minkä mä näen. Tosi vähän näkee sitä, että nyt annetaan palaa ja disruptoidaan. Mä olisin ottanut S-pankilta tai S-kaupalta nyt pikkusen rohkeampaakin vetoa. Joo, tämä erittäin hyvä puheenvuoro. Tämähän tuli tästä, ne jotka on kerinyt lukemaan tätä digibarometri 70-sivusta dokumenttia, niin siellähän oli tämä alustaosio. Ja siellähän tämä tuli hyvin voimakkaasti esille ihan lukujenkin valossa, että suomalaiset yritykset ei ymmärrä tätä avoimien rajapintojen ja alustojen merkitystä. Tämä on aivan fundamentaalinen asia ja mun mielestä jopa niin kuin tiedostamaton asia. Että okei, on puhuttu just tämä vaiheistus, että on puhuttu digitalisaatiosta ja sitten yhäkin hoksataan, että hetkinen, hakukoneessa pitää menestyä. Sitten hoksataan, että pitää tehdä markkinointia. Sitten hoksataan, että pitää olla käytettävyys, pitää olla design, kaikki nämä komponentit, mutta nämä avoimet rajapinnat ja niin kuin alustojen mahdollistaminen on jäänyt niin kuin ehkä digitalisaation kaupallisessa keskustelussa pois. Ehkä se on sitten siellä insinöörikerrostumissa, mutta se pitäisi nostaa ehdottomasti kaupalliseen keskiöön myöskin. Joo, taas meillä niin kuin osaaminen ja kyky tähän on, mutta itse näkee työssään, kun tehdään bisnestä, joka elää puhtaasti apien päällä, jossa tulee sitten sitä fyysistä, niin hirveän usein ekana ja oikeastaan ainoana aina esitetään, että what's in it for us? Siis tälle firmalle, tälle näin. Kyllä se kysymys pitäisi olla, että what's in it for the customer? Koska loppupeleissä, kun se vaan aina voittaa, se loppukäyttäjä. Jos näkee sellaisen vision, että hei, tämä näyttäisi nyt siltä, että tämä olisi asiakkaalle aika hieno. Otetaan nyt vaikka esimerkki, minusta oli aivan mahtava tämä tankkausäpsi, mutta kyllä se toimii vielä vain ABC-lla. Ja kyllä se loppupeleissä nyt vaan on niin, että kyllä se käyttäjä haluaa, että appsilla se käy kaikilla muillakin asemilla. Sinne se vaan menee, joten parempi vaan avata se api, kun yrittää itse olla aina se the-alusta. Samoja ajatuksia. Sehän on tietenkin aivan upea työ, mitä S-pankki ja S-ryhmä on tehnyt. Se on se amerikkalainen malli, että ala Apple ja muut, että rakennetaan se oma imperiumi, joka rikastetaan sitten, jossa avoimet rajapinnat on. Ajattelu tulee sitten vasta myöhemmin ja on tulossa. On ihan varma siitä, että Suomi, jossa nyt tämä nelikulmamalli vaikkapa
on syntynyt hyvin paljon monessa paikassa, eli edistetään kilpailua ja nähdään se erinomaisena kehityksen takaajana, niin kyllä se tulee voittamaan nyt myöskin juuri tämän PSD2 ansiosta. Ja se, että Taloushallintoliitto lähtee sitä edistämään niin, että on helpompi vaihtaa tilitoimisto, koska tiedot on standardoimuodosta ja rajapinnat on standardointia. Minusta se on aika hieno saavutus heiltä. Finanssialallahan tätä tupastunnistustahan olisi pitänyt tehdä nelikulmamallia, nyt se tulee. Ja siellä ollaan hyvin edistyksellisiä siinä mielessä, että yhden pankin tunnukset voi käyttää toisessakin pankissa monessa suhteessa. Pitäisi tietenkin vielä laajemmin mennä. Eli kyllä me ollaan tässä nelikulmamalliajattelussa, joka on nyt vähän sama asia kuin avoimet rajapinnat, paljon pidemmällä kuin useimmat muut maat, ainakin finanssi- ja taloushallintoalueilla, jossa tietenkin nyt yksi asia lyhyesti, se mitä nyt ollaan ajamassa on se, että nämä paperikuitit häipyy kokonaan, kun maksat kassalla missä tahansa yrityksen kortilla tai yksityisellä kortilla, niin kuitti menee suoraan siihen osoitteeseen, kirjanpitotoimistoon tai sun verkkopankkiin, missä sä haluat niitä kuitteja. Paperikuitit häipyy aivan kokonaan. Tämähän on aivan huikea juttu kaiken kaikkiaan, mitä Suomessa ollaan tässä nyt tekemässä. Mutta sehän tarkoittaa tietenkin sitä, että S-ryhmä ja K-ryhmä hyväksyy totta kai automaattisesti, että kuitti on yrittäjän tai kuluttajan omaisuutta ja hän saa ohjata sitä sinne, minne hän haluaa. Se on varmasti given, ei kukaan tätä voi kyseenalaistaa, ei hän. Joo. Hienoa keskustelua tästä, että miten me saadaan data liikkumaan ja miten me ollaan avoimia ja muuta, mutta sitten jos me palataan siihen aiheeseen itse asiassa, mistä Kati aloitti aluksi, tämä, että miten me pärjätään kansainvälisessä kilpailussa ja itse asiassa bisneksessä. Jos miettii tällä hetkellä, Boston Consulting Group teki ja julkaisi tuossa hetki sitten tutkimuksen siitä, että miten ylipäätään kansainväliset eri maat pärjää digitaalisessa kilpailussa, ja Suomihan keikkuu kärkisijoilla monessakin tutkimuksessa, mutta itse asiassa on esimerkiksi sellainen ilmiö, mitä nähdään, että Aasian maat kirii todella lujalla tahdilla. Tästä kun mennään 5 vuotta eteenpäin, niin esimerkiksi Kiina tulee ottamaan kärkipaalupaikkoja ja moni muu Aasian maa yhtä lailla. Jos siitä lähtee miettimään sitä, että sehän tarkoittaa, että kansainvälinen kilpailu kiristyy. Nyt me Suomesta myydään sinne 5 maahan keskimäärin kaupan alalla, tai nähdään, että kansainvälistä kilpailua Suomessa, me annetaan periksi. Mitä meidän pitäisi tehdä oikeasti nimenomaan siellä niin kuin myynnin saralla ja siellä sen markkinoinnin saralla, että me pidetään se paalupaikka kansainvälisesti, että me uskalletaan rohkeasti tehdä niitä irtiottoja. Että ei riitä, että me myydään toinen toisillemme täällä, vaan että meidän pitää olla kansainvälisesti parhaita nyt ja myös 5 vuoden päästä. Kansainvälisessä kilpailussahan on loistavaa se, että ei tarvitse myydä kaikkea kaikille. Markkina on niin paljon suurempi kuin meillä täällä kielirajalla. Ja kun meillä Suomessa, täällä, kun kielialue on niin pieni kuin se on, ja huomatkaa, mä en puhu nyt maarajoista, mä puhun kielirajoista. Ja siinä on iso ero, koska enää maarajoja kaupankäynnissä ei käytännössä ole, kun puhutaan digitaalisesta maailmasta. Ja kun kieli on yksi suurin rajoite siinä, että miten lähtee vallottamaan uusia markkinoita ja uusia maita. Ja nyt erottautumisella, tiukkaan niche-kulmaan menemisellä on erittäin suuri mahdollisuus suomalaisille vientiyrityksille, joilla myöskin mä tunnistan sen, että resursseja ei ole samalla lailla kuin tänä päivänä jollain H&M:llä tai Ikealla tai näillä perinteisillä esimerkkeillä. Mä otan yhden esimerkin. Reima, lasten vaatteita, kurahousut, on viime tammikuussa lanseerannut julkisesti Reima Go'n, maailman ensimmäisen lasten wearable, tuo sen markkinoille syksyllä. Erinomainen esimerkki, pieni niche, todella tarkka ja sinne mennään, se on maailman ensimmäinen ja pienillä resursseilla paljon aikaa. Sam. Joo, ehkä tuossa ensimmäisenähän pitää, jotta on jotain markkinoita, pitää tehdä se uskallus, että lähdetään. Ja mä oon aina jotenkin tavallaan ihaillut vaikka hollantilaisia, jotka katsoo, kun mä oon tottunut, kun teen täältä päin bisnestä, niin me ajatellaan sitä kansainvälistymistrategiaa vähän silleen, että no, ensin pitää saada hommat kannattavaksi täällä Suomessa, sitten voi pikkuhiljaa lähteä skandeihin ja sitten jos oikein uskaliaksi heittäytyy, niin mietitään Venäjää ja Saksaa. Kun hollantilaiset miettii asiaa, niin ne miettii silleen, että okei, tässä on meillä hyvä tämmöinen tuote, katsotaanpas koko maapallo, mihin tämä nyt hirveän hyvin sopisi. Sillä on mitään väliä, onko se tässä naapuri vai onko se joku muu, kunhan se tuote näyttäisi menevän hyvin kaupaksi. Ja sitten toisaalta voi ajatella myös niinpä, että tässä digitalisaatiossa vielä se tavallaan se kansainvälistymisen tahti, niin kun se ei mene noin. Jos ottaa sellaisia, joissa haetaan niin kuin
globaalia voittajia niin kuin jollekin disruptiolle, niin sitä aikaa vaan ei ole tulla kannattavaksi pikkuhiljaa pienillä markkinoilla ja sitten sieltä pikkuhiljaa kassalla lähteä kasvamaan, vaan ne on vähän niin kuin pääomapeliä. Ehkä me osataan tehdä sillä tuloslaskelmalla osataan tehdä bisnestä, mutta vähän vähemmän vielä sillä taseella. Ja kyllä sen kanssa pitäisi oppia elämään. Ja kyllä mä uskon, että tänne voi niitä pääomiakin voi kaivaa, kun vaan ollaan rohkeita. Luodaan sellaisia niin kuin riittävän isoja visioita. Joo, kyllä se alkaa tietenkin siitä, että pitää miettiä vähän, että mitä se merkitsee, kun amerikkalainen kuluttaja käyttää 10% rahoistaan verkossa. Vain 10% kysyy joku, kun heitin tämän, mutta kuinka moni meistä käyttää 10% meidän ostoksista verkossa? Aika harva. Ja se, että Amazon on kohta puolet Walmartin liikevaihdosta. Aika hurja jukuja, ja puhumattakaan Alibabasta ja muista, että kyllä tässä aika hurja juttu on. Mutta sitten on ehkä hyvä muistaa, että Googlehan tuli aivan liian myöhään searchiin, ja Facebook tuli aivan liian myöhään näihin sosiaaliverkostoihin, ja Apple tuli aivan liian myöhään tuohon soittimiin ja niin poispäin. Ei ole koskaan liian myöhäistä, jos tekee sen paremmin kuin muut. Ja sehän on aina olemassa. Jotenkin Suomessa on vähän semmoinen fiilis, että jos me nyt ei olla jossakin sektorissa 5 miljoonan kansana kun kärjessä, niin se on menetetty forever, mutta niinhän se ei tietenkään ole. Mutta kun äsken vaan kokeilin, sitten mä ostin Bosen langattomat kuulokkeet ja huomasin, että niillähän on tietenkin appi, joka tukee niiden käyttöä ja käyttöönottoa. Mä katsoin, että onko Valmetin paperikoneilla tai Wärtsilän dieseleillä, niin ei löytynyt, vaikka muuta kyllä löytyy appia sieltä. Ja kun me puhutaan tästä Mittelstandista, joka nyt olisi niin tärkeä, koska ne nyt on kuitenkin vähän nopeampia ja sitten tietenkin pienet yritykset, niin ovatko ne appi edellä liikkeellä maailmassa silloin, kun ne jotakin tekee? Ei ollenkaan samalla tavalla kuin ruotsalaiset valitettavasti, että ne on kyllä vähän pirteämpiä nämä saakelin ruotsalaiset tässäkin suhteessa. Eli niitä pitää pelätä koko ajan. Eli meidän pitää tulla vähän vielä enemmän ruotsalaiset kuin mitä ruotsalaiset itse ovatkaan, niin se on jo niin kuin hyvä suunta. Mä olisin halunnut keskustella teidän kanssa, itse asiassa Sampo aika hyvin kiteytti tuossa äsken nämä 3 vaihetta, mitä digitaalisuuteen liittyy. Eli ensin on tämä denial, sitten on se, että yritetään tehdä samoissa rakenteissa, ja sitten on se ymmärrys siitä, että pelisäännöthän menee täysin uusiksi. Ja jos miettii, kun tahtihan kiihtyy koko ajan, ja mitä Googlella paljon käytetään ilmaisua, että jos jotain tekee, niin ei kannata tehdä 10% parannuksia, vaan pitää tehdä 10-kertaisia parannuksia. Että se on se, millä saadaan aidosti sitä transformaatiota, eli siis isoja muutoksia aikaan. Miten me saadaan Suomeen semmoinen henki, että me ohitetaan nämä 2 ensimmäistä vaihetta mahdollisimman nopeasti, ja se, että me uskalletaan alkaa kohtuullisen turvallisuushakuisena kansana kuitenkin, me uskalletaan alkaa hakea niitä riskejä ja ollaan jopa ehkä amerikkalaisempia kuin amerikkalaiset itse ovat. Mitä meidän pitäisi tehdä Suomessa tällä? No, esimerkiksi jos katsoo suuryritysten näkökulmasta, niin muutamia työkaluja tähän. Yksi on se, mitä monet suuryritykset Suomessa, myös esimerkiksi just pankkisektorilla, tiedän, että on tehty. Eli otetaan tämmöinen niin kuin tietty työsolu, jossa on täysin vapaa päätöksenteko, täysin ketterät menetelmät, itseohjautuva, puhdas mandaatti tehdä jotain, mikä disruptoi omaa markkinaa. Ei lähdetä viemään sitä perinteisten projektinhallinta, neuvostojen hyväksymiä siihen kautta, vaan nimenomaan annetaan tällainen niin kuin mahdollisuus tehdä jotain ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Tähän jos ottaa budjeteista, liiketoiminnallisista investointibudjeteista X Y-prosenttia, toivottavasti 2-numeroisia lukuja, niin silloin annetaan mahdollisuus tehdä niitä asioita pienessä kuplassa, ehkä mistä tulee toivottavasti mahdollisimman iso kansainvälinen kupla, mutta se ei välttämättä heti riko sitä perinteistä liiketoimintaa, eikä myöskään pelota niitä ihmisiä, jotka ovat niin kuin tykästyneet perinteisiin liiketoimintamalleihin. Ja jopa fyysinen erottaminen eri rakennuksiin ja tällaiset kikat toimii. Kiitos. Sampo. No ehkä tässä on nyt tähän vähän surkuteltu Suomeen, hei me ollaan kuitenkin ykkönen, pitää muistaa, me ollaan aika hyviä. Ehkä se on nyt yksi tärkeimmistä asioista, muistetaan, että me ollaan pirun hyviä ja uskalletaan kanssa olla maailmalla ihan pokka on ehkä yksi tärkeimmistä tekijöistä, mutta on tässä silleen, mä muistan tuossa jonkun aikaa sitten, se oli itse asiassa amerikkalainen tämmöinen niin kuin investoritaho, joka mun mielestä hirveän hyvin sanoi sen, että
tämä niin kuin disruptiot, digitalisaation tekemät disruptiot, sellaiset, joita niin kuin yksi firma tai firmaryhmä voi tehdä, niin ne on vähän niin kuin tehty jo. Et nyt on jäljellä enää näitä tosi isoja kysymyksiä. Et jos katsoo sitä kulutusta, mikä on, niin siellä on asuminen, johon menee eniten, sitten on liikenne ja sitten on tämä ruoka tai kauppa, jotka on vielä niin kuin pahiten disruptoimatta. Ja ne vaatii sitä, että pystytään tekemään ne yhdessä. Tavallaan, että me löydetään sellaiset ekosysteemit, jotka toimii, jossa tämä saadaan tehtyä. Edes Google ei ole niin iso, että yksin pystytte vääntämään tätä, sori. Näin se vaan on. Joten meillä on ihan oikeasti hyvä kyky miettiä sitä sillä lailla. Mielestäni se GSM aikana oli hirveän hyvä esimerkki, että okei, mitkä ne on ne tulevaisuuden pelisäännöt, millä tämä niin kuin digitaalinen markkina toimii. Jos me siinä pystytään olemaan niin kuin omana markkinana pari vuotta muuta maailmaa edellä, niin täältä on myös hirveän paljon helpompi olla pokkana lähdössä sinne maailmalle. Tähän on pakko ottaa väliin Twitterissä tuossa välissä, kun seurasin keskustelua, niin itse asiassa oli erittäin hyvä quote aiheesta, että Keke Rosbergin suoritus, että kun vaan tekee sitä sitkeästi sitä omaa suoritusta, niin kyllä se maailmanmestaruus sieltä tulee, mutta itse asiassa mitä juuri sanoit, niin oli se, että se yksilösuoritus ei toimi enää. Että meidän on pakko olla enemmän joukkuepelaajia, ja se on varmaan aika hyvä oivallus, koska Suomihan on loistava yksilösuorittajien maa. Hyvin monessa suhteessa, onneksi meillä on näitä koripalloja ja onneksi meillä on lätkää ja muuta, että sitä alkaa olemaan siellä hyvin, kyllä. Ehkä toisesta näkökulmasta Kit Jarrow kirjoitti erinomaisen hyvän kirjan, jonka nimi on Decoding the New Consumer Mind, jossa hän kertoo sen asian, mikä on meille kyllä tietenkin itsestään selvää, että kun tämä tietotulva on niin hurja, niin sehän on sitten muuttanut ihmisten aivot, jotka ovat plastisia, eli tämä attention span on häipynyt. Sä et voi enää kommunikoida ja myydä näille ihmisille missään päin maailmaa samalla tavalla kuin ennen, koska niillä on uudet aivot. Ja tämä on nyt ehkä asia, joka Suomessa on erityisen heikko kyky noin keskimäärin kommunikoida ymmärrettävällä tavalla, kun asiantuntijat kommunikoivat asiantuntijoiden kielellä, niin ostaja ei ymmärrä yhtään mitään. Kun itse olin pitkään pohjoismaisissa tehtävissä, niin huomasin, kuinka totaalisen erilaista se on Ruotsissa. Ja siinä meillä on oppimista, jos me halutaan saada jotakin läpi ylipäätään. Toisella puolella on tietenkin sitten ne suuret tietovarastot ja niiden rajapinnat, joista puhuttiin jo, ja niiden standardointi ja hyödyntäminen ja artificial intelligence ja sitten ne apit, jotka vievät ne asiat siihen paikkaan oikeaan aikaan, oikealle ihmisille, oikeaan laitteeseen hyväksyttäväksi painamalla A mobiililaitteessa. Mutta se täytyy sitten olla äärimmäisen selkeä, kristallinkirkas ja ehdottava, ja siinähän S-Pankki on nyt tehnyt hyvää työtä, no doubt. Mutta tämä kokonaisuus, sen ymmärtäminen, että ihminen ei ole enää samanlainen, niin se on kyllä asia, mitä pitäisi edelleenkin korostaa myöskin, varsinkin Suomessa. Sam. Kyllä mä tosissaan vielä tätä, niin kuin meidän sisu pitäisi ehkä kääntää myös siihen, että meillä on pokkaa. Kun me ollaan vähän silleen insinöörikansa, niin me ei haluttaisi puhua ennen kuin meillä on kaikki valmiina. Ja jos mä otan esimerkin, mä olin viime viikolla tuolla Brysselissä puhumassa, siellä oli Hyperloopin johtoa sit samassa tilaisuudessa. Niin kyllä mun täytyy myös sitäkin ihailla, että jos miettii, miten se suomalaiset tehtäisiin, niin siitä ei puhuttaisi vielä 10 vuoteen yhtään mitään. Ne vetää ihan pokkana, tänäänkin on Hesarissa, kuinka Hyperloop tekee sitä ja tätä, ja mieletön puffaus siitä, että nyt ne on jo näin ja näin pitkällä, ja kun katsoo, mitä niillä sitten on, niin siellä oli autiomaassa kelkka, joka meni 100. Siis oikeasti. Mutta se on taas, koska tämä maailma on myös semmoinen, että niillä hurjilla visioilla sä saat niitä pääomia, joilla sä vallotat sitten ja teet sen asiassa. Et se ei mene enää niin, että jossain niin kun putkessa se tehdään valmiiksi ja sitten lähdetään markkinoimaan, vaan se markkinointi tehdään jo siinä vaiheessa, kun sulla on se idea. Joo, aivan loistava esimerkki. Ja se, mitä tämä tarkoittaa, niin on nimenomaan tarinan kerrontaa. Se on nimenomaan nyt sitä markkinointia, se on nimenomaan sitä brändäystä, se on sitä erottuvuutta. Tehdään jotain, mitä muut ei ole tehnyt. Ei välitetä kielirajoista, ei välitetä maarajoista, ei välitetä siitä, että voidaanko me tämä nyt logistisesti heti toimittaa huomenna osina tämä kelkka. Vaan luodaan tarinoita, luodaan uskoa ja lähdetään ottaa sitä tilaa. Siellä on tilaa, markkinalla on tilaa. Mä niin kuin ollenkaan usko, jos joku sanoo, että ei voi mennä markkinoille X, Y, Z, koska siellä ei ole tilaa. Voi herra jästäs, tässä maailmassa on tilaa kuulkaa niin paljon, että ei muuta kuin löytää sen niitsin,
siihen iso tarina, siellä löytyy tilaa. Joku voisi sanoa ihan samalla lailla, että pelimaailmaan ei voi tulla uusia pelejä, koska kaikki pelit on jo keksitty. Jatkuvasti tulee uutta tarinaa, jatkuvasti tulee uutta visioa, jatkuvasti tulee uusia menestystarinoita maasta riippumatta ja näin. Eli ilman muuta tarinaa, sen uskomuksen ja sen loistavan insinöörityön päälle ja sen iso puffaus. Wow. Hyvä. Annetaan Katille pienet väliapua. Oli niin hyvä. Alkaa paneeli lämmetä. No vitsi. Sampo. No jos tässä saa tätä Suomen häntää silleen nostaa ja ottaa nyt sitten esimerkin tämän Maasin Mobility as a Service, niin just tuossa kun on ollut siitä maailmalla puhumassa, niin kyllähän se on aika jännää tämä tarinan voima. Että eihän meillä ole sitä. Eikä niin kuin täysin sellaisena tule olemaankaan, silti se on Suomeen hirveästi kleimaantunut, koska meillä on mielettömän hieno tarina siitä, että mitäs jos nämä asiat voisikin toimia niin, että sulla on kaikki tuossa käytössä ja sä pystyt menemään minne vaan, mistä vaan ilman kaikkea sitä tuskaa, että sun on pakko omistaa sitä autoa. Ja sitten sitä on lähdetty tekemään ja viemään. Ja nyt sitten tänne päin on autoteollisuus ja kaikki muut katsoo, että voi vitsi, noi on ne, jotka tekee sen tulevaisuuden vision, koska noilla on paras homma. Ja sitten sitä on myös lähdetty toteuttaa ja nyt se on maanantaina julkaistu, nyt se on olemassa. Mutta se on lähtenyt ilman itse asiassa yhtään lobbaria, ilman yhtään niin kuin sellaista panostuksia mediaan, vaan todella kauniilla tarinalla, joka on sitten taas innostanut ihan hirveästi ihmisiä. Et kyllä se innostava tarina, kyllä se sieltä lähtee. Kyllä. Joo. Ja Suomihan on ollut kautta aikojen tarinankerronnan maa, jos mietitään, että miten tieto on kulkenut ja miten yhteistyö on toiminut. Meillä on se osaaminen olemassa, kunhan me sieltä rapsutetaan esiin. Narratiivia on löytynyt, mutta on muutakin. Me ollaan niin oikeaoppisia, että ehkä menneessä niin silloin kun huomattiin yhtäkkiä, että meidän yritykset ovat kannattavuuskriisissä, niin totta kai silloin pitää jäädä henkiin ja karsia kustannuksia ja koko yritysjohdon kvartaalikapitalistinen ote oli ihan ihaltavan selkeä siinä suhteessa ja YT-neuvotteluja on käyty ja lisää tulee ja se on pakko tehdä. Mutta jossakin määrin ollaan menty siihen tilanteeseen, että investoinnit ja kehittämiskulut ovat kustannuksia eikä investointia tulevaisuuteen, eli ollaan menty liian pitkälle. Nyt uskon vakaasti, että tämä aika on muuttumassa. Ja sitten kun olen itse ollut pitkään mukana ja katsonut alkuvuodesta aina, että no miltä tämä nyt näyttää, että minkälaisia edellytyksiä ja palikoita meillä on nyt, mitä voitaisiin yhdistää keskenään ja standardointipintoja, niin koskaan aikaisemmin pöytä ei ole ollut niin hyvin katettu kuin tänä vuonna. Nyt meillä on kaikki mahdollisuudet tehdä ihan upeita juttuja, ainakin näissä ekosysteemissä, joka minusta on kuitenkin se kaikkein tärkein asia. Ilman sitä niin Apeella ei ole hirveästi paikkoja mennä laskeutua. Eli kuulostaa siltä, että meillä on, kun katsotaan ensi vuoteen ja digibarometri 2017, kun julkaistaan, niin meidän pitäisi olla vielä kirkkaammin ykköseen kuin mitä nyt ollaan ja hyvin monessa useammassa kategoriassa. Avataan tässä kohtaa välillä vähän keskustelua, että olisiko yleisöllä jotain kysymyksiä panelisteille. Nyt olisi vapaan sanan vuoro tai vapaan kysymyksen vuoro. Siellä, ole hyvä. Joo, Toni Keskinen. Me ollaan suomalaista tosiaan PK-teollisuutta ja perheyhtiöitä viemässä maailmalle, eli rakentaa kauppakäyttöä alustaa. Ja tämä on mielenkiintoista, että minkälaisiin seiniin saattaa törmätä. Eli tässä kävi nyt semmoinen tilanne erään pankin kanssa, kun me käytiin läpi, että kuinka tehdään kansainvälisiä transaktioita ja välitetään maksuja rajojen ylitte. Ja kuvattiin keissiä, että suomalaiset yritykset myy ja ostaja voi tulla mistä tahansa maailmasta. Niin kyseinen pankki ilmoitti meille, että he ei avaa meille tiliä, koska he maksaa liikaa pankille selvittää, mitä on rahan alkuperä. Ja tämä tuntuu niin käsittämättömältä. Okei, me saatiin asia hoidettua, mutta se, että tänä päivänä pankki ilmoittaa, että me ei ota vastaan rahaa. Sitten kun ajatellaan jotain reimbursseja ja muuta, siinä on 5% jopa 5% kaupankäyntikate sille pankille, niin ei me oteta. Tämä on Joo. aika jännä. Eli yleisökommentti myös, jos striimasta katsoo jotkut, niin oli kansainvälisen liiketoiminnan edellytyksistä oikeastaan käytännön kokemus, että kun yrittää avata Suomessa pankkitiliä johonkin nimeltä mainitsemattoman pankkiin toimijakseen kansainvälisessä ympäristössä, niin esteeksi muodostui se, että koska ei voida varmistaa rahojen alkuperään, niin se ei vaan onnistu. Eli meillä on tämmöisiä vähän niin kuin sisäänrakennettuja esteitä, jotka varmaan tulee sieltä sääntelystä ja muualta, mutta asioita, jotka pitäisi fiksata.
Haluaako paneeli ottaa tähän jotain kantaa? Erikoinen tapaus. Juuri näin. Ei sinänsä startuppia vetävänä törmään tuohon joka päivä. Tämä on hienoa, että rahoja alkuperää halutaan hirveästi seurata, mutta kun pankeilla on ihana tapa aina ulkoistaa se kaikkialle, että tuossa ihan jo pelkästään kun itse yritti vuokrata tilaa, niin kyllä muuten aikamoinen, jos meinaat olla kansainvälisesti, niin kuin johon sijoitettu useasta maasta rahaa, niin ihan tämmöisen jo pelkästään tilan vuokraaminen välillä Suomessa, että näin samojen selvitysten takia niin saattaa olla vaikeaa. Että kyllä, I feel your pain. Mahtavaa, alkaa syntyä sydämenkuvia. Ehkä mun pitäisi sen verran sanoa, että me olemme Suomessa niin normiohjattu maa niin melkein kaikessa, että jos tulee joku normi, niin sitä kyllä yritetään niin kuin viimeisen päällä roikkua kiinni siinä ja joustavuutta on liian vähän, jopa pankkialalla, missä mä olin aika pitkään. Hyvä, eli normien purkutalkoot jatkukoot. Oliko yleisöllä muita kysymyksiä? Siinä taisi olla eturivissä ensimmäinen. Joo. Siitä, että me emme kykene, me kuvitellaan, että me ollaan kansallisesti tämmöisiä, joilla on niin perinteinen yhteistyö. Niin todellisuudessa tänä päivänä sitä yhteistyökykyä ei löydy. Hyvä, kiitos. Eli yleisöjoukossa tuli puheenvuoro yhteistyökyvystä ja esimerkkeinä muun muassa se, että miten Britanniassa on kaupan alalla pystytty rakentamaan yhteinen jakeluorganisaatio, joka toimii lähes 24/7 ja vastaavasti Suomessa on media-ala on tehnyt sentään aamujakelu- tai jakeluyhteistyötä, mutta miten me pystytään rakentamaan enemmän tämmöisiä yhteistyöplatformeja ja viemään jopa niitä sellaisena. Sampo. Joo, tämä on oikeastaan just se, mitä näissä ekosysteemeissä, missä se kaikki on kyse, että uskalletaanko olla yhteistyökykyisiä. Ja se nimenomaan lähtee siitä plugattavuudesta. Jos miettii, mitä digitalisaatiossa hirveän usein tapahtuu, ala kuin ala, niin meillä on ne perinteiset toimijat ja syntyy tämmöinen aggregaattorikerros. On se sitten niin kuin e-bookers-mallilla, Hotels.com-mallilla, millä ikinä tahansa. Ja se on vaikeaa. Ja ehkä meillä on niin kuin yksi semmoinen hidaste, että meillä on tämmöisiä kansallisia järkäleitä, jotka on meidän markkinassa aika lailla isoja. Ja joskus hyvin harvoin huomaa semmoisen asenteen, että okei, ennen kuin itse ymmärrän, mitä tämä digitalisaatiomurros tekee, niin pidänpä kaikki rajat kiinni. Ihan varmuuden vuoksi, että nyt vaan missaisi jotain hommaa tässä. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvetaan aukoon, niin se juna meni jo yleensä. Ja kyllä sitä yhteistyökykyisyyttä, vaikka siinä saattaisi joku muukin joskus hyötyä, niin joo, se ei yhtään tekisi pahaa. Kyllä mä sitten taas on sitä mieltä, että ei me nyt se niin kuin takapenkioppilas tässä olla. Että kyllä meillä löytyy sitä kykyä, kun vaan lähdetään ja uskalletaan ottaa. Meillä on ihan hyviä esimerkkejä, että me on siihen kyetty. Me kyetään kuitenkin keskustelemaan aika hyvin keskenämme. Ja ehkä se nyt on pahinta on se, että se ongelma, että joku saattaisi siinä menestyä, niin se nyt on tietenkin kaikkein pahinta. Kati. Tässä nimenomaan niin kuin mä puhun sellaisesta kuin brändi-itsetunto. Firmojen brändi-itsetunto. Jokaisen ihmisen, joka johtaa tai omistaa tai niin kuin vetovastuussa yrityksistä, niin mikä on sen brändi-itsetunto? Ja silloin kun mennään tähän juttuun, että no uskallanko mä avata rajapintoja tai uskallanko mä tehdä yhteistyötä, niin se firma, ne ihmiset, ne johtajat ja ne päättäjät ja omistajat, joilla on hyvä brändi-itsetunto omasta brändistään
ja tuotteistaan, palveluistaan. Ne uskaltaa tehdä sen, koska ne tietää, että ne pärjää. Jos niillä on tuote kunnossa, niillä on markkinointi kunnossa, niillä on asiakaslupaus kunnossa ja ne pystyy sen pitämään. Ja sitten taas kun mennään tähän kyräilyporukkaan, anteeksi, ei tarkoita ketään erityisesti, mutta näitä nyt ilmeisesti on olemassa, niin mä sanoisin, että se on ihan heikkoa brändi-itsetuntoa. Vähän epäillään, että no jos mä en pärjääkään siinä avoimessa skapassa, niin tämähän on ihan siitä. Eli edelleenkin tarina, brändi, uskomus siihen, asiakaslupaus ja sen deliverointi, niin sen jälkeen ei tarvitse pelätä sitä avoimuutta. Erinomaista, kiitos. Nyt lähestytään loppusuoraan, koska panelistit on erittäin hienosti viisastelleet tänään täällä pöydän takana, mitä pitäisi tehdä. Nyt mennään sitten viisastelusta tekoihin. Jokaisen teistä haluaisin antavan loppuun tähän jonkun lupauksen, että kun tästä ovesta tuonne sitten tilaisuuden päätteeksi lähdette, niin mitä te ihan oikeasti itse aiotte tehdä näillä asioilla? Mikä on konkreettinen käytännön teko, jolla te viette Suomen digitaalisuutta oikeasti ja tarinoita maailmalle ja edesautatte niitä asioita, joista me on tänään puhuttu paljon? Sampo, aloitetaanpa sieltä. Mä aion viedä sen maassin maailmalle ja olla paljon isompi kuin Google ja Uber tuossa 5 vuoden päästä. Puu. 3 palloa. Ensimmäinen on real-time transactions, tarkoittaa se, että PK-sektorin kirjanpito ja raportointi saadaan täysin automaattiseksi ja reaaliaikaan. Sen rinnalle toinen pallo, kaikki osakeomistukset, listaamattomat osakkeet kasvuyrityksissä, asunto-osakkeet arvo-osuusjärjestelmään, joka on valmiina ottamaan niitä vastaan ja erinomaisen modernissa hyvässä kunnossa. Sen päälle täysin automaattinen riskiarviointi luotonannossa ja sijoituksissa, joka perustuu näihin 2 golden source-juttuihin. Ja sitten koko tämä asia kohti blockchainia seuraavaksi. Mahtavaa perusasioiden. Meidän edellytykset on tämän jälkeen aika hyvässä kuosissa. No entäs Kati? Joo, lyhyellä tähtäimellä, niin tosiaan mulla ehkä suurin luku, mikä mua kummittelee nyt tässä varmaan ainakin juhannukseen asti päässä, niin on just tämä, että meiltä Suomesta viedään vain 5 maahan. Mä voin ihan hyvin luvata tässä julkisesti, että mä teen kaikkeni, mitä on mahdollista, että tutut, tuntemattomat, meidän asiakkaat, meidän potentiaaliset asiakkaat lähtis vallottamaan enemmän kuin 5 maata. Se on hyvin konkreettinen lupaus. Sitten jos vielä hetken aikaa, minulla on vähän pitemmän tähtäimen visio tästä myöskin. Jos me ajatellaan vähän tarinaa taaksepäin, okei, meidän vanhemmat tai isovanhemmat on käynyt talvisodassa ja sitten oli öljykriisiä ja sitten on ollut valuuttamarkkinoiden avaamista ja YYA-sopimus kaatui ja kaiken näköistä kriisiä. Nyt ollaan tässä digitalisaatiokriisissä. Jokainen meiltä edeltävä sukupolvi on opettanut meitä jotenkin selviytymään heidän aikakautensa suurimmista kriiseistään. Mikä on se perintö, mitä me jätetään meidän jälkipolville digitalisaatiosta suomalaisena pärjäämisessä? Aamen. Näihin sanoihin on hyvä lopettaa. Kiitos panelisteille, kiitos yleisölle.